Joo, näin me tehdään. Maksimoidaan epäonnistumisen mahdollisuus. No niin. Hei, varmuuden vuoksi kato, jos siinä on pinta päällä, niin tähtää jo Jarno, ettei mene. Onks täällä jätkät ihan järkevä idea? Eikö tuo... Vittu, et voi vähän kirpasta. Ei ollut. Suosittelen, että sieltä takaa niin pyytäisin hieman väistämään, koska tämä meidän yhteistoiminnallinen laukaisu. Joo, etenkin tää pieni neiti siellä kärryissä, niin ois kurja nähdä, että painopaattuu ilmasta. No niin! Ja sitten mennään! Onko yleisö valmis? Joo! Rannalta ei kysytä, arvakaa. Vittu tuot sattuu. Tämä homma on selvä! Nappa päälle. Tuleeko tässä joku jekkujuttu? Appu säkeille vittu, ihan sane. Siinä on hyvä. Sitten laitetaan lasken 5 alaspäin. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Tuotte niin ennalta arvattu. Huomasitteko ilmeä? Ai ai! 3 alaspäin. 3, 2, 1! Kiitos Tahko Piikaalle pesäpallosta!